vaikka luontoon. Kyllä se keli on vaan upea. Pilvetön taivas. Joo, tää on siis tämmönen virkistysalue, minne tulin nyt Inttikamun ja hänen ystävänsä kanssa. Ja nyt täällä vähän kierrellään ja sitten olisi tarkoitus muutama yöpö tuolla Etelä-Konnevedellä teltassa. Ei ole vähän aikaa tullut sitä tehtyä, niin se on nyt ihan mukavaa vaihtelua. Ja varsinkin kun tällainen keli on. Eipä päästykään nyt tällä kertaa tuonne suuntaan menemään, kun vähän liian syvää vettä ja ei ole saappaita nyt mukana. Toiste tultava. Ja tää on siis Kuhnamo järveä ja tuolla näkyy tollanen silta, niin siitä menee kantatie 69. Siinä virtaa Luijankoski. Kapein kievari. Siikakoski Konnevedellä.
Tässä on Kellankoskea. Tässä virtaa tonne koskia. Tää on täällä Rautalammilla. Siellä näkee joku melomassa. No niin, perjantai huomenta sinne kaikille. Kello on kohta 9:30 ja nyt lähdettiin patikoimaan tämä 3 vuoren vaellus. Ja tällä on pituutta 14 kilometriä, eli joku 5-6 tuntia kestää tämä taivaltaan. Ja keli on edelleen mitä mainioin. Kyllä on komeat maisemat. Nyt ollaan tällä loukkuvuorella. Täällä on jäkäliä. Näköjään papanoitakin.